Remo täällä ja käydään taas läpi tää jokavuotinen parhaat pelipaidat video. Tänä vuonna tämä on tavallista laiskempi, koska en laatinut näitä mihinkään järjestykseen, vaan kävin läpi kaikki tän pelin pelipaidat valikosta ja otin sieltä silleen, että aha, toi olisi hyvä, aha, toi olisi hyvä, ja katsoin, että kuinka paljon niitä tuli. Niitä tuli noin 80 lopulta. Ja sieltä kun pitäisi alkaa karsimaan, siinä olisi mennyt aika kauan, että mä olisin saanut ne sieltä järjestykseen johonkin top 20 tai 30 tai muuta vastaavaa, niin mennään nyt näin, eli sekoitetussa järjestyksessä top 80, te näette jo tuosta mun aloitusvideosta matka mestaruuteen-sarjan suhteen, että minkä kotipäivän mä sieltä valitsin, se on luonnollisesti siis se ykkönen. Eli tää on vähän niinku silleen, että mä kävin sen koko tietokannan läpi. Tää on kyllä joku ihme laulukilpailun eka kerros, eli kaikki paidat hakijoita oli ihan hirveesti näitä pelipaitojen muodossa, ja sitten toiselle kierrokselle selviytyi sitten 80, ja jos tästä olisi jatkettu eteenpäin, niin varmasti oltaisiin saatu jonkunlainen typistetympi salkki sinne, mutta mennään nyt näille, eli lähdetään käymään näitä pelipaitoja läpi. Ensimmäiset kaksi on Anaheimissa, ja ne on nämä vuoden 94 kotipaidat. Kaksi kappaletta, molemmat löytyy kotia vieressä, eli nämä löytyy sieltä seteistä, eli tänä vuonna pitää tehdä niitä pelipaitasettejä, että saa näitä erikoispaitoja NHL-joukkueiden suhteen. Jotenka seuraava on Boston Bruinsin 2017 vaihtoehtopaita ja 2016 klassinen. Nämä molemmat päästään top 80. Sitten Carolinasta vaihtoehtopaita. Tämä on ollut täällä jo muutaman vuoden, mutta niin, sekin on yhä ihan faktana sanottava, että totta toki. Se menee vähän silleen, että uusilla paidoilla on semmoinen etulyöntiasema. Se tuoreus on aika huikea etulyöntiasema tässä, että jos se on nähty aikaisemmin, niin sitten se alkaa jo vähän tympimään. Ja tää lista sisältää näistä muista liikoista aika laajalti näitä nimenomaan uusia paitoja, mutta jostain syystä niitä ei tänä vuonna tuntunut olevan niin paljon kuin edellisinä vuosina, vaikka liikoja oli enemmän. Sitten tää Chicagon 16 stadionpaita ja 14 stadionpaita käyvät myös tälle listalle ihan hyvin. Coloradosta katsotaan 16 stadionpaita vieraspaitojen osalta ilmiselvästi. Detroitin osalta katsotaan vuoden 2009 klassinen. Tämä menee vieraspaitojen joukkoon. Tämä on yhä täällä vieläkin. NHL:stä yllättävän paljon paitoja nyt tänä vuonna. No, mun täytyy lisätä tämä ihan Edmontonin peruskotipaita. Eli näitä Adidas-kotipaitoja nyt on viljelty näille kaikille joukkueille. Ne on vähän niin sanotut koti- ja vieraspaidat. Sitten täältä löytyy kaikille joukkueille nämä 2017 paidat sitten vielä siihen päälle. No, sitten jatketaan eteenpäin Los Angelesiin. Täällä on tämä 50 Anniversary-paita. Tää on ihan uusi. Se näyttää tämmöseltä. Se pääsi listalle. Sitten myös 1968 Guest-paita. Eli tämä näin pääsi myös listalle. Tääkin on ollut täällä pitkään, mutta silti tämmöstä väriyhdistelmää ei vaan löydy mistään muusta paidasta tässä pelissä. Sitten New Jersey Devils ja 83 Home itse asiassa. Eli tämä vieraspaita pääsi tälle listalle. New York Rangersista 2017 vaihtoehtopaita, joka oli tämä. On ollut täällä jo vähän aikaa. Ja sitten totta kai tämä vuoden 2012 Winter Classic-paita. Käytin tätä itse vieraspaitana futissa NHL 15 valtaosan vuodesta. Sitten Ottavasta paita 14 klassinen, joka näyttää tältä. Vieraspaita siis. Se on aina mun mielestä hyvä, että tossa tulee tuota vanhan ajan valkoista. Et se ei ole niinku vitivalkoinen, vaan sitä on niinku vähän tolleen kelleretty silleen, että se näyttäisi vanhemmalta tarkoituksellisesti. Philadelphialta onkin sitten ihan kasapaitoja täällä. Vaihtoehtoinen ensinnäkin. Tämä on todella hyvä paita. Tämä näyttää itse asiassa kyllä ihan samalta tämän 12 klassisen kanssa, kuten huomaatte. Eli ne on vähän niinku samoja paitoja. En mä laske niitä kahdeksi, mä lasken ne yhdeksi paidaksi tällä listalla. Sitten 2017 stadionpaita, ai että tää on hyvä. Ja 2017 50-vuotisjuhlapaita myös vieraille. Nämä on kaikki hyviä paitoja. Pittsburghin osalta voisi laittaa melkein kaikki. Koti, vieras ja sen lisäksi 2017 stadion. Tää on uusi paita tässä pelissä. Laitetaan vaikka kolme Pittsburghista sitten tälle listalle. Samanlaisia paitoja on niitten AHL-jengillä ja sitten OHL tuolla Hamilton Bulldogsilla. Me käydään kattoo ne kaikki läpi, ne kaikki on tällä listalla itse asiassa. Sitten hypätään aina tänne Vancouveriin ja täältä 07
sekä tämä koti, että sitten tämä vieras. Ja sitten 95, koti ja vieras. Nämä oli nämä paidat, mitä mä käytin NHL 16 hutissa. Sitä kotipaitaa, mitä mä vielä käytin NHL 15 ja 14 hutissa, sitähän ei enää ole tässä pelissä. Se oli se Belleville Bullsin paita. Nythän Bellevillellä on taas uusi joku joukkue. En muista missä liigassa tässä pelissä, mutta on ainakin uusi. Siinä oli NHL. En nyt laittanut Vegasin paitoja tänne nyt jostain syystä. Oli aika lähellä, mutta ne oli vähän niinku siinä ihan rajoilla. Ei kyllä Bakersfieldi, vaan mennään Chicago Wolvesia. Nämä on ollut täällä jo vuosikausia nämä paidat. Nämä on yhä tämmöistä väriyhdistelmää, ei vaan löydy vieläkään mistään muualta. Eli nämä koti- ja vieraspaita. Sitten mennään Hersheyin. Täältä vaihtoehtopaita. Taas on tätä vanhana ja valkosta, niinku kellertavaa valkosta laitettu tänne. Sitten hypätään ihan Rochesteriin ja täältä Guest-paita, joka näyttää tämmöiseltä. On listalla. Sitten Stockton Heatin vaihtoehtopaita. Tää on uusi paita tässä pelissä ja ai että, on. Sitten mennään ihan sinne, mitä mä just äsken sanoin niistä Pittsburghin kopiopaidoista, niin totta kai niiden AHL-joukkueilta löytyy about samanlaiset koti ja vieras siinä, niin on ne vähän erilaiset, mutta silti. ECHL:stä oli hirveä kasa paitoja viime vuonna, mutta nyt tänä vuonna niitä ei olekaan enää paljon, koska ECHL on jo vähän vanha liiga tässä pelissä. Me ollaan nähty jo suurin näistä paidoista, mutta silti tää Alan Americansin vaihtoehtopaita päästä, niin vieläkin tämmönen design, niin tätäkään ei löydy mistään muualta. Mistään muusta paidasta tästä pelistä. Sitten meidän pitää hypätä niin kauas kuin Quad City Malarsin vaihtoehtopaita, joka näyttää tällaiselta. Hyvä on sekin. Reading Royalsista. Mä oon merkinnyt tänne sekä koti- että vieraspaidan, mutta etenkin ton vieraspaidan tässä, mutta on tämäkin ihan hyvä. Elikkä molemmat mahtuu tälle listalle. Sitten mennään Toledosta vaihtoehto ykköspaita. Täällä olisi toinenkin vaihtoehtopaita, mutta vain tämä vaihtoehtopaita pääsi mun listalle. Sitten hypätään Wichita Thunderin vaihtoehtopaitaan, joka näyttää tällaiselta. Tää oli myös viime vuoden listalla, mutta nyt se on nyt tännekin päästä. Elikkä silleen typistettiin viiteen paitaan vaan ECHL. Se on oikeastaan nyt mun mielestä että se ECHL top 5. SHL hypätään kokonaan yli, hypätään liikaa ja täältä on paitoja itse asiassa vain Pelikanssilla. Pelikanssilta mä oon merkinnyt kaksi paitaa, eli tämän normi vieraspaidan ja sitten vaihtoehtopaidan. En ole mikään Pelikanssin mikään ykkösfani tai mitään, mutta niiden pelipaidat näyttää vaan suhteellisen tuoreelta verrattuna näihin muihin liikapaitoihin tässä pelissä. Se tuoreus on se avainvaltti. Esimerkiksi IFK:lla on ollut nämä samat paidat käytännössä ikuisuuden tuolla, niin en mä nyt niistä lähde sen enempää perustelemaan. Mutta sitten sinne Saksan liigaan ja täällä se kotipaita, mitä mä nyt käytän tänä vuonna hutissa, eli Düsseldorf EG:n kotipaita. Mikä on siis tämän näköinen. Sitten hypätään Wolfsburgiin, mistä on ensimmäinen näistä CHL-paidoista tällä listalla, eli tämä CHL:n kotipaita löytyy tältä listalta. Siinä olikin Saksan liiga ja sitä pitää hypätä Dukla Jihlavaan Tsekin liigasta. Ja itse asiassa tämähän on uusi joukkue ja tällä on listalla tämä vieraspaita, mikä varmaan on ennemminkin kotipaita hutissa, mutta siitä huolimatta. Tällä listalla on myös muutama semmonen paita, mitä ei löydy hutista. Tai no itse asiassa oikeastaan yksi paita, mitä ei löydy hutista tietääkseni, mutta se tulee sitten kun sen aika koittaa, niin nähtäville. Vaan yksi paita Tsekin liigasta. No se on hyvä, että ylipäätään Tsekin liigasta nyt on paita, koska niitä nyt ei ole pahemmin viime vuosina näkynyt. Freiburgin kotipaita, joka näyttää tämmöiseltä, on listalla. Siinä on tommonen lohikäärme tuossa logossa esimerkiksi. Huomattavaa. Myös Bernin CHL-paita löytyy täältä listalta, joka näyttää tämmöiseltä. Sitten hypätäänkin nähtävästi yli koko Itävallan pääsarja suoraan Champions Hockey Leaguein joukkueeseen, josta käymme kaivamassa tanskalaisesta Esbjerg Energistä tämän kotipaidan, joka näyttää tällaiselta. Siinä on toi punainen olkavarsi, mutta älkää antako sen hämätä. Tuo siihen vaan semmoista kivaa lisähommelusta. Sitten tänne Allsvenskan, ja täältä on kasapaitoja tällä listalla. Aloitetaan AIK:sta, jossa tällä listalla on sekä tämä koti, että vieraspaita.
Seuraavat paidat löytyy Vita Hestenistä. Ja täällä on niin koti- että vieraspaita laitettuna. Seuraavaksi IF Björgluven. Ja täältä jälleen sekä koti- että vieraspaita. IK Pantern. Sekä koti- että vieraspaita. Tää vähän niinku muistuttaa Sarin ja Stingin vanhoja pelipaitoja OHL:ssä, mutta vähän tyylikkäämpinä vaan. Söderteljestä. Tästä Söderteljestä vaan tämä kotipaita. Tommosella keltaisella S-llä varustettuna. Vielä Tingsryds AIF:stä. Sekä tämä kotipaita että vieraspaita. Nää varmaan on tota, etenkin toi kotipaita, niin todennäköisesti Allsvenskanin parhaimmat paidat. Maajoukkueisiin. Täältä on vaan kahdesta joukkueesta paitoja. Ensimmäinen on Hockey Canada. Totta kai lisenssi. Lisenssin yhteydessä tullut nämä oikeat autenttiset IIHF:n, no ei nyt oikeasti IIHF:n lisenssillä, vaan Kanadan jääkiekkoliiton lisenssillä varustetut paidat, niin ne näyttää tämmöiseltä. Yksi toinen joukkue, missä ne on, niin on Saksa, ja täältä mä oon listannut myös kaikki kolme paitaa. Tää paita on mulla tällä hetkellä käytössä HUTissa, mutta se saattaa muuttua. Vieraspaidan valinta oli hyvin vaikeaa, jotenka siihen varmaan tulee muutoksia vielä. Niin tämä koti, vieras, kuin sitten vaihtoehtopaita ovat listalla. Enää junioriliigat jäljellä. Täältä Hamilton Bulldogs, josta kuten muistatte, paidat näyttää aika samalta kuin mitä Pittsburghilläkin. Etenkin tämä vieraspaita, joka on siis oikeasti kotipaita HUTissa. Näyttää enemmän samalta kuin tuo vieraspaita. London Knightsista vieraspaita on tällä listalla. Saarin ja Stingistä, josta just äsken puhuttiin, on tällä listalla myös tämä vieraspaita. Siinä oli OHL, sitten QMJHL:ssä, johon mennään Blainville-Boisbriand Armadaan, josta on listannut kaikki kolme paitaa tälle listalle, niin koti, vieras, kuin sitten tämän vaihtoehtopaidan. Charlottetownista vaihtoehtopaita, joka itse asiassa taitaa olla uusi mun mielestä, mutta se näyttää tämmöiseltä, on listalla. Monctonista vaihtoehtopaita ykkönen, joka on tämä. On listalla. Rimouskista vaihtoehtopaita, joka on tämmönen, on listalla. Rojin Norandasta myös vaihtoehtopaita listalla. Tääkin itse asiassa on tuore. Se lukee Huskies siinä keskuslogon paikalla. Ja vielä viimeisenä Victoriovillesta, josta myös vaihtoehtopaita. Tää taitaa olla kans, onks tääkin uusi paita? Vähän näyttää siltä. VHL, Brandon, ja täältä vaihtoehtopaita, joka näyttää tämmöseltä. Siinä on Nolan Patrick, kato. Ja sitten vieraspaita, eli kaksi paitaa täältä. Tästä jengistä on listalla. Everettistä on molemmat. Niin koti, että vieraspaita. Nää on uusia paitoja tässä pelissä, ja kyllä hienolta näyttää. Kuuteneista vaihtoehtopaita, joka näyttää tämmöseltä. Se tuttu K. Valtaosa sinisellä pohjalla on yhä perissä. Ja on listalla viimeisimpinä vuosina myöskin. Ja totta kai Red Deeristäkin myös on paita ollut listalla melkein joka vuosi, ja se on tämä paita. Kelovnan paidat putosi jostain syystä tänä vuonna tältä listalta. Ehkä mä kyllästyin niihin. Eli siinä oli kaikki paidat, mitä on pelissä, ja totta kai mun pitää lisätä tänne vielä tämä CHL, valkoinen CHL-paita. Mä itse asiassa tiedä, onko tätä HUTissa vai ei. En ole nähnyt itse ainakaan vielä, mutta jos sen saa, niin mä varmaan ottaisin tän mun vieraspaidaksi vieläkin ihan vaan nostalgian vuoksi. Tää oli mulla NHL 14 vieraspaitana. Ja myös jossain vaiheessa 16 ja 17. Tämmönen video tältä erää. Hyvin nopeasti selitin laiskanoloisesti. Ei edes paljon leikkauksia ajattuun kenttään tähän videoon, mutta semmoista tuli mun mietteet tuon 80 pelipaidoista. Että ylipäätään ne paidat, mitkä iski munille silmään tässä pelissä. Ja mikä tässä ideana on siis, että te näitte nyt vähän paitoja tässä pelissä itse tutkailematta niitä ja saatte siitä vähän pohjaa sille, että mitäs paitoja kannattaa sitten omassa huttijoukkueessa käyttää. Näillä pystyy testailemaan hyvin. Totta kai mitä mä kehotan tekemään on itse katsomaan niin koko pelin lävitse ja sieltä etsimään itselleen ne sopivimmat paidat. Mutta joo, tää tässä tältä erää näkemiin ja nähdään seuraavalla kerralla joskus vähän ehkä semmoisen videon kanssa, mihin mä oon panostanut vähän enemmän. No, nyt kyllä ainakin kielenkantoihin panostettiin, että tuntuu vähän
kitalakea väsyttävän, kun puhuin liian nopeasti, liian tiheään tahtiin. Että semmoista. Jep, jep. Loppas.